Ja äh, öö, jatketaan tästä nyt sitten eteenpäin, kun meillä on kumminkin aika, aika rajattu. Ja tosiaan tämä jälkimmäinen osio käsittelee nyt sitten lautapelejä ja kokemuksia niiden lainaamisesta ja, ja mitä kommervenkkejä näihin liittyy. Tämä aika, aika hyvin näitä asioita sivuttiin tuossa aamupäivän puheenvuorossakin. Joten tota, täältä tulee osaksi tuttua juttua ja kertausta, mutta kertaus ei sinänsä haittaa. Öö, ensimmäisellä tässä, ensimmäiseksi mulla on tässä tällainen vähän ehkä tauolta, kun palaatte, niin tällainen chatin aktivointiosio, jossa tota, voitte nyt kirjoitella chattiin, pakko ei ole, mutta olisi kiva. Jos kirjoittelisitte teidän lautapeli- ja korttipelikokemuksista. Ja miettisitte esimerkiksi, laittakaa neljä asiaa siihen teidän juttuun. Kirjoittakaa, mitä lautapelejä ja korttipelejä olette pelannut viimeksi. Entä lapsena? Miten sitten nuorena? Oliko eri lautapelit vai pelastiko nuorena mitään? Ja entä sitten aikuisena? Ja katsotaan nopeasti, että onko täällä samoja kuin muilla vai erejä. Eli saa kirjoittaa chattiin nyt. Voisin laittaa itse tuonne kanssa. Näitä voi laittaa koko tämän, tämän puheenvuoron ajan. Laitan tuonne itse. Mä viimeksi pelasin Sherlock Holmes Consulting Detectiveä. Lapsena meillä oli semmoinen maatilapeli, jota pelattiin siskon kanssa, missä oli maatilan eläimiä ja rakennettiin jonkunnäköistä ma maatilaa nuorena me tykättiin pelata presidenttipeliä, <lopun> joka oli kasari, kasarin lopun jollakin lailla ja Ysärin alun. En tiedä, miksi me sitä tykättiin, mutta siinä oli sille vaalit ja jostakin tuli kansanedustajia ja kaikkea. Ja nyt aikuisena mä oon pelannut taas tosi paljon enemmän lautapelejä, koska niitä on myös tullut hirveästi enemmän, esimerkiksi Arkham Horroria ja muuta. Katsotaan, onko tuolla muita samoja kuin mulla. Relikkiä, Afrikan tähtäjä, ja karkassone. Joo. Joo. Onko Pridorista tullut lautapelikin? Tähän onkin mullekin uusi juttu. To, ää, ei ole, se oli virhe. Juu, se oli roolipeli ei ole tullut. Tai ei tietäkseni ainakaan ole Aivan, munkaan mielestä ei ei ole. ole jos on, niin mm. olisin kyllä kiinnostunut. Joo. <laughs> ja, jep. Ja, ja tota. Katsotaan tuolla Crime Scene Brooklyn. Pakko alias. On kiinnostavaa, mikä on pakko alias. Ehkä se on joku sellainen nuorisotilalla kaikki pelaa tai, tai jotenkin tuollainen. Täällä on tuttuja pelejä, varmaan monille. Ö, tota, ja niin kuin huomaatte, niin näissä peleissä on aika paljon hajontaa. Ja mikä, mikä tarkoittaa... Ai niin, sellainen alias, mitä on pakko pelata, vaikka ei haluaisi, joo. Ö, lautapeleissä on, on paljon hajontaa, korttipeleissä kans Jotkut tykkää joistain ja toiset toisista. Myös näiden pelien suhteen ihmisillä on oma maku. Ja se on siis osa tällaista kulttuurisen maun muodostumisen ilmiötä. Se on sama asia, kun joku tykkää toimintaleffoista ja toinen tykkää vaikka arthausista Tai joku tykkää lukea tietokirjoja ja toiset tykkää lukea viihdekirjallisuutta tai jotenkin muuta. Ja tuota, se, mikä pöytäpelisti tekee usein hyvän, on jonkun mielestä se saattaa olla visuaalisuus ja se, sen... sen, sen hienot komponentit, ja toisessa se on taas se mekaniikka, että, että, vaikka olisi kuinka nätti karkki, niin jos se maistuu pahalta, niin sit se ei ole jäisiä. Ja ö, totuus on jossain siellä välissä, eli se vähän riippuu katsojasta, eli tässäkin asiassa kauneus on vähän katsojan silmässä. Lautapelien historiaan, jos ihan pikkusen raapastaan. Lautapelit on siis tosi vanha kulttuurimuoto. Ne on syntynyt lautapelejä on oikeastaan niin kauan kuin me tiedetään, että ihmisillä on ollut, ollut, sivilisaatio, jossa ei ole tarvinnut pelkästään metsästä ja keräillä, vaan on ruvennut syntymään kulttuuria. On alettu maalaamaan kuvia seiniin ja sitten on alettu tekemään pelejä. Ja tällaisia lautapelejä se on, on, on ruvennut syntymään jo silloin. Kuvauksia pelaamista löytyy kaikista ihmisten kulttuureista. Ja tällä hetkellä vanhimmat arkeologiset noppapelit, lautapelit, joita me voidaan varmuudella sanoa, että nämä on pelikomponentteja, on ajalta 5000 ennen ajalasku alkua, eli karkeasti yli 7000, vähän alle 8000 vuotta sitten. Ja tämä siis tarkoittaa, jos laittaa sitä vähän tuolleen kontekstiin, niin sitä, että lautapelejä oli pelattu jo 2000 vuotta siinä vaiheessa, kun ensimmäistäkään kirjoitusmerkkejä laitettiin, laitettiin mihinkään ylös. Eli tuossa vaiheessa esimerkiksi la, ki, lautapeleillä ei ollut kirjoitettuja sääntöjä, vaan ne säännöt sitten ö, vaihtuivat aina pelin ö, siirtyessä. Ja kun tuli lisää pelaajia, niin opetettiin. Suomessakin on, on aika pitkä pitkä tällainen julkaisu julkaisuperinne. Todella tuttu tosi monelle on tuossa äsken mainittu Afrikan tähti. Ja Afrikan tähtihän on siis vuodelta 1951. Se on Afrikan tähtiä on jotenkin jännästi jaettu kulttuurikokemus. Se on, se on, se on sellainen kulttuurielämys, josta ö, melkein mä voisin väittää, että melkein kaikki meistä tässä chatissa on joskus kokeillut pelata Afrikan tähteä. Jos mä oon väärässä, niin kirjoittakaa mulle chattiin, että en ole ikinä pelannut Afrikan tähteä, koska, koska se on myös sitten sellainen sellainen asia, että me voitaisiin jutella tuosta pelistä. Me oltaisi, ollaan aika pelilukutaitoisia Afrikan tähden suhteen. Siitä voi olla montaa mieltä ja se, se ö, nyt on vasta aika paljon puhuttu siitä, että esimerkiksi tämä siirtomahistoria esittäminen tuossa pelissä, että onko se ok ja miten. Mutta tota, Afrikan tähti myös tuntuu olevan Aliaksen lisäksi sellainen peli, mitä esimerkiksi ö, käytetään myös sit sellaisessa ihan niin kuin, matalan kynnyksen ryhmäyttämisessä niin, että kun saadaan, suomalaiset saa läjään ihmisiä, ketkä ei tunne toisiaan, ja esimerkiksi vastaanottokeskuksissa ja muissa, niin pelataan Aliasta ja pelataan Afrikan ja, ja Nämä on molemmat, molemmat jotenkin sellainen hyvin suomalainen asia. Ö, mutta vuosi 50 ei suinkaan ole ensimmäisiä lautapelejä, mitä, mitä, Suomessa on julkaistu. Mulla on esimerkki tässä vuodelta 1862. Silloin julkaistiin sellainen la lautapeli kuin Huvimatka Aavasaksaan. Tuossa on sen lautapelin pelilauta. Se on toki julkaistu Posvenska, Lustfärti, Lava, sieltä löytyy sellainen, sellainen taulukko, missä kerrotaan, mitä missäkin pelin laudassa tapahtuu tai kohdassa. Jokaisen näistä on kirjoitettu tapahtuma, mikä on ihan hauska juttu. Lisääkin vanhoja suomalaisia pelejä löytyy Doria-arkistosta. Se on siis kansalliskirjaston, digitoima, ka kansalliskirjaston arkisto, josta löytyy siis digitoituja lautapelejä yli sadan vuoden takaa, joten yksi tapa järjestää kirjaston pelitoimintaa ja mennä sitten kulttuurisen pitkään häntään olisi esimerkiksi järkätä pelikerhoja, joissa pelataan yli sata vuotta vanhoja pelejä ja näin edespäin. Tuossa nähdään muutama, tuommoinen vähän vanhempi. Siinä tota, no tuolla toi amfora, amfora on itse asiassa ajalta 300 ennen ajalasku alkua. Siinä uh, Aias ja Achilles pelaa, pelaa noppaa tuolla oikealla ylhäällä. Sitten tuossa on tuo peli, tuo Ludus Duodecim Scriptorum, on, on siis roomalainen lautapeli, joka on löytynyt jostakin kaivauksilta, missä on, on ollut Agora, eli tori, ihmisten kohtaamispaikka, ja sitten siellä on ollut tuollainen kiinteä Ludus Duodecim Scriptorum lauta, joka on ollut, ollut siis osa sitä, sitä infraa. Sitten tuossa on lautapeli vuodelta 18, jonka nimi on punaisten ja valkoisten taistelu vuonna 1918, vai taistelu Suomesta vuonna 2018, ja ö, se on nähtävissä tuolla Pelimuseossa, sitä voi käydä siellä tsekkaamassa. Se, ö, olen kuullut, että se on mahdollista voittaa myös punaisilla, mutta ilmeisesti ei mitenkään hirveän helppoa. Näin. Ja Ludus Duodecim scriptorum tarkoittaa 12 merkin peliä, ja siihenkin löytyy säännöt. Ö, nytkin voi, voi printata netistä säännöt ja, ja, pelata tuota muinaista roomalaista peliä. Afrikan tähteenkin on tehty lisäosa nimeltä Afrikan tähti retkikunnat, joka on, on tuonut peliin ö, esimerkiksi juuri tällaisia satunnaistapahtumia ja, ja, erilaisia hahmoluokkia, niin että kaikki hahmot ei ole, samaan, niillä ei ole samoja ominaisuuksia, vaan niillä on esimerkiksi erilaisia, erilaisia toimintoja riippuen vähän hahmosta, ja se on ihan, ihan jännä kanssa. Siinä on koitettu siis modernisoida vuoden ö, 1951 julkaistua peliä, ja tuota, tuotu siihen tällaisia ehkä enemmän modernia lautapelidesainia, mikä on, on ihan jännittävä. Silti pelilautana toimii tuo sama vanha, vanha Afrikan tähden lauta. Lautapelien uusi aalto on ehkä se, mistä, mistä tällä nykyinen lautapelirenesanssi, jota me nyt tällä hetkellä elämme, niin ehkä käynnistyi. Sitä voidaan sanoa, että se on joko alkanut joko vuonna 2000 tai vuonna 1995. Ja nämä uuden aallon lautapelit on usein temaattisesti voimakkaampia kuin vanhemmat. Esimerkkinä just tämä, tämä tällainen Afrikan tähti, joka on kyllä temaattinen peli, mutta se ei ole kamalan kom narratiivinen. Eli se, vaikka siinä välillä tulee rosvo, niin se rosvon merkitys siinä vanhassa Afrikan tähdessä on ehkä enemmän se semmoinen, vaan että se menee että se on resurssit ja joudut jonnekin, kun taas sitten tässä uudessa se rosvo saattaa tulla sellaisen tapahtuman myötä, jonka tota, niin että sä luet sen koko tapahtuman niin kuvailutekstin, niin että sitä tulee ehkä voimakkaammin tarina. Ja vuoden 2000 jälkeen julkaistuissa lautapeleissä on tosi usein mukana teemaa, kirjallisuudesta lainattuja elementtejä, ja, ja ne on sillä lailla vähän niin kuin samaa kerrontaperinnettä. Katan Katani uudistusokkaat julkaistiin vuonna 1995. Siitä ehkä jotenkin lasketaan, että tällainen uu- lautapeli uusi aalto olisi ikään kuin alkanut. Mutta supersuuren suosion ton jälkeen tosiaan, ja ehkä tällainen lautapelien suuri pioneeri on, on vuodelta 2000. Jep. Chatissa on kiinnostavaa keskustelua pakkopelikokemuksista. <tota, hämmentävää. Itse, itse on ehkä ollut aina sillä puolella, että on ollut siistiä, että pääsee pelaamaan mitä vaan lautapeliä, mutta ö, ehkä se on niinkin, että tota, tämä on nyt juuri se viestinnällinen haaste, että täytyy löytää oikeat, oikeat tota, pelaajat oikeille peleille. Suomalaisista isoin, tunnetuin uuden aallon lautapeli tällä hetkellä on vuodelta 2011. Se on Touko Tahkokallion äh, suunnittelema strateginen avaruusseikkailu Eclipse. Ja se on varsin suuri kokoinen pelinä myös, mutta äh, maailmanlaajuisesti erittäin pidetty ja pidetään suuressa arvosta tuota, tuota peliä. Äh, Syksyllä 2021, eli viime, viime syksynä, oli käynnissä tällainen suomalainen seuraavan suuren UDL-lautopelin Kickstarter, eli tällainen joukkorahoituskampanja. Ja se joukkorahoituskampanja keräsi yli, yli 240 000 euroa tästä pelistä kiinnostuneilta. Ja tämä peli on sellainen, ehkä yhdistelmä pöytäroolipeliä ja lautapeliä. Siinä on mukana sellainen karttavihko, jossa, ja tässä, tässä pelissä on sellainen kampanja. Ja tässä on siis sellainen usean pelikerran sisään jaottuva tarina, jossa on aika paljon myös valintoja erilaisia. Ja, ja tästä nyt povataan seuraavaa suurta suomalaista lautapeliä tuon Eclipsen lisäksi. Itsekin on hyvin, hyvin Kiinnostuksella odotan, että sitten kun tämä julkaistaan, niin millainen tästä tulee. Minulla on tästä pieni video, toivottavasti tämä toimii. Tuossa nähdään vähän niitä komponentteja, miltä se Akemonia, agemonia, niin ja tämä on vasta tällainen suunnittelutyyppinen, että, että jo, joltakin tältä se suurin piirtein tulee näyttämään. Tuossa on siitä tämmöinen pieni video, toivottavasti tämä toimii, että Teamsin... ja niin edespäin. Nyt mä tiedän, että mulla ei ole sitä ääntä jaettuna, niin, niin tota, ehkä mä neuvoisin, että jos googlaatte Agemonian, on, on, vähän niin kuin Suomen Gloomhaven, joo, mutta sillä erotuksella, että Agemonia ei käsittääkseni ole sillä lailla, sitä ei tarvi millään lailla itse modata ja muokata sitä peliä, kun sitä pelataan eteenpäin, eli se ei ole sellainen, että se mitenkään sitä tuhottaisi. En tiedä, tuhotaanko Gloomhaveniäkään kauheasti kyllä, että se mutta esimerkiksi toi Pandemic Legacy on sellainen, että, että sitä lautaa tuhotaan samalla, kun sitä pelataan. Eli se on pelattavissa se kampanja vaan kerran. Ö, lautapelien suhteen tilanne nyt ö, 22 vuotta periaatteessa karkasson jälkeen on että joka vuosi julkaistaan enemmän ja enemmän lautapelejä. Valinnanvaraa on tällä hetkellä jo ihan hirveän paljon. Mulla on täällä muutama kuva, jotka on itse asiassa vähän jo vanhempia. Ja nämä on siis vuokaavioita että millainen lautapeli sulle, juuri sinulle sopisi. Ja tuota, tässä on aika olennaisia kysymyksiä, mitä me kirjastolaiset muutenkin kysytään munkin aineiston suhteen. Ja niin kuin näette, niin tämä vuokaaviokin on melkoinen, melkoinen kytkentä blueprintti. Ja tähän maailmaan törmää meidän käyttäjät, kaikki ihmiset, lautapeliharrastajat, on, joutuu tuohon hirveän määrän lautapelejä suohon. Ja se tarkoittaa sitä, että sisältöjä avaamisille ja aineistusosituksille on kova tarve. Eli on hyvä, että on, meitä on kirjastolaisia, ketkä, ketkä tota, kertoo, että, että, tai osaa auttaa, että mikä voisi olla juuri sinulle hyvä peli. Tästä, tästä lautapelimausta puhuttiin aamupäivällä enemmänkin, niin mä en, en mene siihen nyt tarkemmin. Mutta nyt menen sen sijaan asiaan, mikä on usein aika kuuma peruna, kun puhutaan lautapeleistäkin ja kirjastosta. Ja se on se, että kestääkö peli lainoista ja kestääkö peli kuljetusta. Eli miten, miten nämä toimii kirjastoaineistona, nämä lautapelit. No, esimerkkinä on tämä Touko Tahkokallio Eclipse. Me hommattiin, tämä julkaistiin tosiaan vuonna 2011, me saatiin tämä kirjastolle seuraavana vuonna, eli ei ihan heti. Ja sitten se luetteloitiin ja laitettiin kiertoon. Siinä on aika paljon osia, niin kuin näette tuossa. Meni rekisteri kesällä kesäkuun lopussa 12. Tämä kyseinen sama idea kaikki näinen osineen. Mä vuoden 2017 kesällä katoin huvikseni niin tämän, tämän, saman eklipsen, joka silloin 12 laitettiin sinne kiertoon. Niin oli silloin 88 lainaa ja uusinta, eli se oli kiertänyt jo aika monella, monella ihmisellä, ja sitä todennäköisesti oli, oltiin pelattukin jo aika paljon. Eli kyllä nämä kestää, kunhan nämä on otettu hyvin vastaan. Ö, usein kysytään myös sitä, että minkälaisia pelejä kannattaa, millaisilla peleillä kannattaa aloittaa lautapelikokoelman niin luominen kirjastoa. Tämä ei suoranaisesti ehkä koske niin paljon teitä siellä Tampereella, koska mä tiedän, että teillä on varsin kattava, kattava lautapelikokoelma, mutta äh, esimerkiksi jos sinun alueella muuten, olette oot, esimerkiksi tekemässä vähän tällaista kasvojen kohotusta, niin aloittakaa lapsille suunnatusta ja perheille suunnatusta peleistä. Niistä, minkä, mitkä menee helpoiten lainaan, mitkä on, on tota, nopeita käsitellä ja, ja mitkä, mitkä ehkä, mihin silmä tarttuu helpommin myös sellaisella, kellä ei ole niin paljon sitä harrastuneisuutta. Lautapelit on kaunista aineistoa ja, ja kivan näköisiä hyllyssä ja, ja kirjaston aulassa. Sitten kannattaa lisäksi hommata ihan semmoisia tosi syviä harrastajapelejä, joista se tulee se kokemus siitä, että hei, täällä kirjastossa on tämäkin peli. Ja tämä on oikeasti sellainen, mitä mä oon aina toivonut tai oon miettinyt, että pitäisikö hommata, mutta se maksaa vaikka sata sen. Niin se, että se yksikin peli on sellainen siellä kirjastossa, niin se sitten jää aika voimakas mielikuva. Ja tämä laittaa myös Puskaraditon liikkeelle. Lautapeliyhteistön siellä käydään paljon keskustelua siitä, että hei löysin kirjastosta tänne, että en olisi uskonut, että sielläkin voisi olla. Ja se on sitten saa suoraan ihan viestinnällistä arvoa tuosta. Pelien sijoittelusta joskus on kysytty. Mä, mä tosiaan itse suosittelen lautapelien sijoittamista aina mahdollisimman näkyvälle paikalle, koska ne tosiaan on, niissä on panostettu siihen, että ne on näyttäviä esineitä. Ja ne on myös tarpeeksi isoja niin, että, että, niihin silmä helposti tarttuu. Ton, mutta se, että laittaa lautapelit mahdollisimman näkyvälle paikalle kirjastossa, ei usein riitä. Sitten pitää vielä laittaa, laittaa vähän niinku liikkeelle tuolla someessa myös ja ottaa vähän kuvia Instaan tai laittaa, laittaa twiittejä. Tai mahdollisesti sitten kirjoitella esimerkiksi paikallis, ryhmiin, että hei kirjastosta, terve on, hommattiin just lisää lautapelejä, nyt, nyt ne olisi lainattavissa ja näin edespäin. Sitten, mistä lautapelejä voi hankkia, niin suosisin paikallisia lautapelikauppoja, sellaisia kauppoja, missä nimenomaan tunnetaan lautapelit ja tunnetaan ne, ne nimekkeet. Että, että, kyseessä ei ole, puhutaan sellaista ilmiöstä kuin markettipelit, eli jos, jos, ostaa, jos, lautapelihankkijana olisi vaikka suuri marketti, niin saattaa olla, että ne vaan ostaa ne, mitä keskusvarastosta lähetetään. Kun taas sitten lautapelikaupoissa tiedetään, mitkä on, on tällä hetkellä tulevia hittejä, tämän hetken hittejä ja mitkä on kesto, kestohittejä ja, ja näin edespäin. Ö Lautapeliaineistosta harvoin on sitovia hankintasopimuksia, joten tässä pystyy käyttämään harkintaa. Se, mihin, mistä me Helmetissä ollaan ostettu, on lautapelit Fiista, Fantasiopeleistä ja Poromagiasta. Jokainen näistä liikkeistä antaa meille kymmenen pinnan alennusta. Ö, osien häviäminen, niin ö, nyt, nyt sanon sen Yritän olla mahdollisimman selkeä. Lautapeleistä ei ole hävinnyt hälyttävän paljon osia. Se on jotenkin sellainen asia, että tuohon ihmisellä niin mieli defauttaa heti, jos ajattelee, että pitäisi laittaa kirjastossa lainaan. Ollaan huomattu myös se, että, että jos sen aineisto ottaa huolellisesti vastaan, eli laittaa ne minikrippipusseihin ja äh, laittaa sinne muutaman vahvistuksen niihin... Tota, lautapeliboksien kulmiin, niin se korreloi suoraan sen kanssa, että kuinka hyvin ne osat pysyy tallessa. Eli lautapeliharrastajat myös arvostaa sitä, että me arvostetaan sitä aineistoa, niin sitten hekin arvostaa sitä aineistoa. Luonnollisen kuluman takia, no mulla on nyt tilaisto vuodelta 2018, nämä korona, koronavälivuodet on tässä hiukan, haasteellisia, koska ne, niiden informaatioarvo on vähän huonompi, niin siksi on vähän vanhempi tuo tilasto, mutta vain noin 5 prosenttia. Ja niistäkin osa onnistuttiin pelastamaan varaosapankilla. Eli poistetut pelit säilytetään tai poistettujen pelien komponentteja säilytetään varaosa Ja sieltä voidaan sitten monesti saada, jos kaksi peliä on hajonnut, tai kahdesta pelistä ei jollakin lailla osia hävinnyt, niin niistä usein saadaan yksi peli takaisin kiertoon vähän yhdistämällä käsitellään pelit o, ottamalla pussittamalla niitä osia minikrippusseihin. Ja tota, lisäksi on olemassa valmiita käsittelypohjia ja ohjeita käsittelyyn. laitettiin, laitettiin Game Game Suomen kautta kaikille Suomen kirjastoille saataville tällaiset käsittelyohjeet. Ja näyttää tällä se kansio. Siellä on lautapeli lautapeliltä. Ja nyt jos katsotaan vaikka Castles tuota of Mad King Ludwigia, sieltä löytyy sisältä tuommoinen printattava kuva sinne lautapelin sisäkanteen, ja vähän ohjeita. Tämä on nyt se kuva sinne, sinne sisäkanteen, eli tuossa kerrotaan tosiaan kaikki ne komponentit. Niitä ei tarvitse itse tehdä. Ja sitten siinä on, että mikä liimataan mihinkin kohtaan sitä, tai meidän, meidän päässä, mutta kaikki voi tehdä omalla tavallaan. Mutta toi, on se hyvä puoli, että se ei vaadi kai jokaisen lautapelin perehtymistä, eikä syvempää asiantuntijuuttakaan oikeastaan lautapeleistä, vaan me on tehty rautalanka ohjeetta, että kuka vaan ottaa osaa, osaa ottaa vastaan lautapelejä. Sitten meillä oli myös kokeilussa ja osaksi vieläkin käytetään tällaista pikakäsittelymetodia, missä me laitetaan kevyt käsitellään ne niin, että kun lautapeliharrastajat tykkää napsutella niitä punchboardeja, ne, ne komponentit irti niistä, niin me laitetaan vaan ne pussit niin, että se, kuka ensimmäisen kerran lainaa sen pelin, niin saa sen kokemuksen siitä, että se saa napsutella ne osat. Ja sitten siellä on valmiiksi, pussit, joissa on valmiiksi niin otsikat niillä pusseilla tai liimattarolla, että mitä komponentteja niihin tulee. Mutta ensimmäisen kerran niihin pusseihin ne laittaa se asiakas itse. Ja vast, ö, vastaukset tähän, tähän meidän kyselyyn oli, että porukka tiesi, mitä pitää tehdä, ja ne siitä, että toi oli alleviiva sitä, kuinka he on etuoikeutettuja, kun he on ensimmäinen lainaaja. Joo, ja niin kuin Inna tuolla laittoi, että napsuttaminen on, on tota kivaa lautapeli niin me päätettiin, että miksi meidän pitäisi, pitäisi tota saada kaikki napsutukset tehdä, kun annetaan asiakkaiden myös tehdä. Mutta tämä on vaan meidän tapa, kaikki tekee miten haluaa tai miten itse kokee, että heillä toimii parhaiten. Tuossa on nyt ennen koronaa muutamia hittejä. Jos, jos mietitte sitä perust lautapelikokoelman perustamista, niin ottakaa tästä screencappi. Täällä on nyt niitä, nimenomaan niitä sellaisia ö, porttipelejä, mistä puhuttiin aikaisemmin. Tässä on vähän sitä varaosapankista. ja Tässä on nyt olennaista se, että kun lautapeli menee niin huonoon kuntoon, että sitä ei voi enää pelata, silloin se poistetaan. Joistakin lautapeleistä välillä katoaa osia, mutta se ei välttämättä estä sen lautapelin pelaamista, jolloin se voi vielä jättää sinne kiertoa. Ja siinä vaiheessa, kun, kun se peli ei enää sitä ei enää voi pelata, niin me, tämä homma toimii niin, että asiakkaalta tulee ilmoitus, että mä yritin pelata, enkä saanut pelattua. Ja se on ikään kuin sellainen herrasmies sopimus siitä, että, että okei, okay, että, että, näin tämä homma toimii, koska silloin ö, kirjasto ei tarvitse laskea kun ne minikrippussit sieltä sisältä. Ja tota, asiakkaat myös tietää lainatessaan sen, että, että tota, jos käy tosi huono tuuri, niin tulee käteen se tyhjä arpa. Niin että sä et pystykään pelaamaan, mutta sama juttuhan siinä on mahdollista myös kirjoissa. Saattaa olla, että sä saat kirjan, josta puuttuu välistä yksi sivu, mitä kukaan ei ole huomannut ja sitten se jääkin sulle jonkunnäköinen luku, luvun huippukohtalukematta tai jotakin muuta. Eli vähän samanlainen verta, vertaaminen. 3D-printerillä myös saattaa saada pelikäyttökuntoa, erityisesti jos ne on vaan sellaisia niin kartalle asetettavia, asetettavia juttuja. Ja lautapelit fiilaa, on myös jonkun verran komponentteja myynnissä, joilla pystyy tekemään. Mutta varaosa vara pankki kannattaa tehdä. No, mistä tietoa? Tästä juteltiin jo aikaisemminkin tänään. Lautapeliblogit suomalaiston on, on tota, hyödyllisiä siihen. YouTubesta löytyy löytyy monta erilaista kanavaa. Suomalainen näistä on tuo Pelilaudan kääntöpuoli, eli tuo Tuomo Pekkasen YouTube-kanava, josta löytyy myös siis suomeksi ohjeita, mutta sitten esimerkiksi Will Wheaton Stabletop on tosi hieno ja kiva kanava sille, että sieltä mä oon itsekin löytänyt usean lautapelin, jota haluan kokeilla. Board Game Geek oli tosiaan tämä, mistä aamulla puhuttiin, että tämä on lautapeliharrastajan mekka. En voi kyllä sitä sitä tarpeeksi korostaa. Se on myös siitä kiva, että jos rupeatte lautapeliharrastaaksi, te voitte koota sinne itsellenne sellaisen tai täyttää sellaista listaa lautapeleistä, mitä olette pelannut, ja jokaisesta niistä saa merkinnän sinne. Lautapeliopas on suomalainen tällainen, missä oikeastaan siellä on sekä arvosteluja että uutisia, ja tämä on Kirjaston, kirjaston näkökulmasta hirvittävän hyödyllinen. Ö, erityisesti jos luette lautapelejä ja helmetistä ei löydy valmista tietoa, että minkä voitte napata, niin tuolta, tuolta voi ö, aika nopeasti saa selville, että mistä siinä pelissä on kyse. Sosiaalisen median ryhmät, esimerkiksi lautapeliintoilijat on tosi, tosi hyvä tällainen, ja siellä voi myös sitten jutella tuon lautapeliharrastajaskeneen kanssa. Kollegat, teillä on siellä Suomen Pelimuseo siellä Tampereella sieltä saa varmasti hyvin lautapelitietoa. siinä on muuten tulossa nyt kesällä tosi kiinnostava oloinen kartoihin perustuva, pelikarttoihin perustuva näyttely, jota itsekin toivon pääseväni katsomaan. Se kai on tässä kuussa aukeaa ja menee joskus syyskuussa kiinni. Käykää checka. Ja aina voi kysyä, aina voi kysyä myös multa. Jos mä en tiedä, niin mä yritän löytää jonkun, joka tietää. Ja aina voi kysyä myös Gamebrarians Suomessa, joka on siis pelien kanssa toimivien kirjastolaisten yhteistyöverkosto tuolla Facebookissa. Sitten käydään nopeasti läpi tämmöistä kolme pelityyppiä, miten me jaotellaan meidän pelit. Meillä on siis kirjaston kokoelmassa kohderyhmä jaon mukaan lasten pelejä, perhepelejä ja harrastajapelejä. Ja näiden perusteella aineisto myös kelluu, eli meillä on sellaiset kellutuskiintiöt. Kirjastot määrittelee, kuinka paljon ne haluaa tilaa lasten peleille, perhepeleille ja harrastajapeleille. Ja nämä on kaikki vähän niin kuin eri genrejä. Ja myös pelikaupat jakaa näin, myös usein lautapeli, koko lautapeli jaetaan näin ja Board Game Geekissä, on tällainen jako. Ja aamulla, aamun, aamun tota, puheenvuorossa oli myös tällainen vähän samankaltainen jako. Otetaan ensin lasten pelit. Niissä on usein alhainen ikäsuositus tai ei ikäsuositusta ollenkaan. Säännöt on tosi helpohkot, kestot on aika, aika, lyhyitä. Niissä on vähemmän osia niin, että, että tota, lastenpelit usein toimii samaan aikaan myös semmoisena lelulaatikkoina. Ne on vähän halvempia hankkia, mutta ne, ne myös kiertää kaikista nopeita ja ne myös sitten kuluu kaikista ja niitä johtuen juuri sitä, että niitä käytetään leluina. Ja lastenpeleissä on usein sellainen, pedagogisesti rikas elementti, että niiden avulla voi oppia esimerkiksi juuri lukemaan tai laskemaan tai, tai värejä tai jotain muuta. Tässä on muutamia esimerkkejä lastenpeleistä. Haba, kun lastenpeleistä puhutaan, niin Haba on sellainen pelijulkaisija, jota ei voi mitenkään ohittaa. Nämä on nyt melkein kaikista suosituimpia. Esimerkiksi tällaiset Haban pelit kuin Lumina, Little Garden tai Montsa. Ja tuossa on nyt sitä Montsasta kuva. Ja niin kuin näette, niin ne on tuollaisia puuautoja, joilla ajetaan tuollaisella melko paksulla laudalla. Ja värien mukaan vielä edetään. Sitten heitetään noppa, nopalla, että minkä väriseen ruutuautosi seuraavaksi, minkä väriseen ruutuun autosi seuraavaksi päätyy. Ja näin edespäin. Hyvin helppo, tosi pientenkin lasten sisäistä, että sä heität ja sitten yrität löytää saman värisen. Mutta havaan pelejä on tosi paljon lisää ja ne kaikki maksaa semmoinen yli 20 alle 30 about. Toinen hyvä lastenpeli on Junior Carcassonne, joka on siis Karkassonen lastenversio. ja niin kuin näette, niin se on neljänmallisilla ruuduilla. Ja tässä rakennetaan enemmänkin teitä, niin kuin just eikä, eikä, niinkään niitä peltoja. Muuttuva labyrintti on oikein klassikko. Ja, ja tota, edelleen ihan himmeän hyvä peli ja kehittää myös aika paljon sellaista niin kuin hahmotus, hahmotusta, että mitä tapahtuu, kun tämä osa liikkuu tonne, niin ö, nä näihin kaikkiin, kaikkiin tota, se, sen, se vaikuttaa. Muuttuva labyrintti voi olla monelle tuttu jo jostakin Ysäriltä. Ja edelleen sitä mun mielestä tehdään, otetaan uusia painoksia. Tämä on tosi hyvä lastenpeli. Näyttää tälle. Ideana on siis, että nostetaan kortti, ja sitten täytyisi yrittää löytää tie tuolla kortissa olevaan ää, symboliin. Ja nyt tässä esimerkiksi ollaan pukkaamassa tuota laattaa niin, että syntyy tietonne kummituksen luo. Ja siitä tulee sitten piste. Hallikalli on lastenpeli, jossa nostetaan hedelmiä, ja kun hedelmiä on näkyvissä yhteensä viisi, niin ensimmäinen, joka soittaa kelloa, saa ne ne kortit ja niistä saa tulevat pisteet. tämä on siis reaktiopeli. Ja tota, tosi ö, kiinnostava ja, ja nopea tempoinen. mutta jos esimerkiksi kirjasto, otatte pelattavaksi, niin muistakaa, että siinä on kello, jota joku soittaa koko ajan. Et jos teidän lastenosastolla nimenomaan innostutaan tästä pelistä, niin se tarkoittaa, että se kello soi tosi paljon. Ja sitten on yksi aika hyvä tällainen, kun Leo menee parturiin. Siinä on siis kyse Leo-leijonasta, joka yrittää päästä parturiin saakka, koska harja on päässyt vähän venähtämään. Sinne mennään tuollaista polkua pitkin, jossa jokaisen noista laatoista alta löytyy joku, joka saa sen Leon ajan kulumaan. Ja se yrittää joka päivä uudelleen, mutta juttuna on, että täytyisi yrittää muistipelin omaisesti muistaa, että missä näistä laattojen alta on, on, liikaa hidastavia asioita ja missä ei ole. Okei, mennään perhepeleihin. Nämä on nyt niitä ö, kaikista laatin kohdeyleisö, kaikista jotenkin suurin markkina. Nämä on ehkä 90 prosenttia peleistä on, on tätä Perhepeli-meininkiä. Aikuiset voi pelata ja tykkääkin pelata usein perhepelejä keskenään, mutta nämä soveltuu myös lapsille tai lapset voidaan ottaa hyvin mukaan. Kaikki perhepelit, mitkä on suomenkielisiä, niin me yritetään saada hankittua. Eli mitkä julkaistaan suomeksi. Lautapelit .fi tekee sitä tällä hetkellä paljon, mutta jos jotain peliä ei ole tarjolla suomeksi lainkaan tai ei ole suomen, suomenkielisiä ohjeita, niin se ei silloin ole meille perhepeli. Sitten se menee meillä harrastajapelin puolelle. Ja tota, useimmat Suomessa julkaistut pelit on näitä perhepelejä. No, esimerkiksi menolippu on hyvä esimerkki siitä. Hyvin matalan kynnyksen helppo kopata. Samoin Karkassone. Sitten tämä pandemia, josta aikaisemmin puhuttiinkin, yhteistyöpeli, joka on on tota, jossa yritetään pysäyttää neljä maailmansalla riehuvaa tautia. Jos covid-asiat ahdistaa, niin silloin ehkä kannata tätä pelata. Pandemic Legacy on siis peli, jossa ö, on tarinallinen kampanja ja tota lautaa muutetaan ja sieltä esimerkiksi revitään kortteja ja siihen liimataan tarroja ja kaikkea muuta, jotka myös tulee sen Legacy-pelin mukana. Niitä ei kannata hommata kirjastoon, koska ne toi pandemic, noi legacy pelien kampanjat on pelattavissa vain kerran juuri tästä, johtuen tästä, että, että niitä pelejä tuhotaan kun niitä pelataan. Hyvä yhteistyöpeli on Flashpoint. Se on tällainen tai Flashpoint Fire Rescue, jossa pelataan palomiehiä, jotka ö, ö, tai pelastushenkilökuntaa, jotka yrittävät tota, sammuttaa taloon ja pelastaa sieltä kaikki ö, ahdinkoon joutuneet uhrit. Ja Siinä on erilaisia erilaisia tota, pelastushenkilöstörooleja, ö, esimerkiksi kapteenista yleissammuttajaan tai paloauton kuskiin tai, tai lääkintähenkilöön ja, ja kaikilla on vähän erilaiset ominaisuudet, miten ne, ja, mutta silti yhteinen tavoite on se, että se talo pitäisi saada sammumaan tai sieltä pitäisi ainakin saada pelastettua kaikki, kaikki uhrit. Tämä on tosi hyvä. Mä tykkään, tykkään tästä itse. Tämä on hirveän helppo myöskin Jotenkin sisäistä, että mikä on se yhteinen tavoite. Salaisuuksien saari, mikä tuolla, tuolla tota mainittiin chatissa, on myös todella hyvä. Se on, siinä on, ollaan siis saarella, missä vesi nousee koko ajan, ja tarkoitus on yrittää saada sieltä mahdollisimman monta aarretta mukaan. Salaisuuksien saaresta on tullut myös sellainen jatkoosa, jossa hie, se kaupunki uppoaa hiekkaan, ja se, se on vähän samankaltainen. Ja molemmat on tosi hyviä, erityisesti lasten, lasten kanssa pelattavaksi. Tiksit on, on ö, peli, jossa pelataan 10 mekaniikalla monitulkintaisten korttien kanssa. Ja, ö, aina y yhdellä on vuoro, ö, yksi antaa suullisen vihjeen tai laulullisen vihjeen tai runollisen vihjeen tai jonkun muun ö, tästä yhdestä kortista, mikä hänellä on kädessä. Sen jälkeen kaikki laittaa kortin pöytään, ja sitten me yritetään arvata, että mikä, silleen että mikä näistä korteista oli juuri se, mikä äsken, äsken vihjattiin. Ja tota, on tärkeää, että kaikki ei arvaa, mutta äh, kyllä jonkun pitäisi arvata. Eli sillä lailla myös vähän niin kuin kymppitonni. Äh, pisteillä mennään eteenpäin tota lampea ympäri. Lamruusista oli aikaisemmin puhettakin tässä. Ajetaan siis pyörällä. Äh, bang! on villillä villilännen maailmaan sijoittuva, spagettiväesten maailmaan sijoittuva aika nopeatempoinen korttipeli, mutta hyvin tunnelainen. Suosittelen sitä. Sitten mennään vielä tänne harrastajapeleihin. Ja nämä on nyt sitten niille, ketkä on, pelaaneet on lautapelejä enemmän. Pelikokemus on rikkaampi, monesti aika paljon syvempi. Pelit, pelit kestää usein tuntikausia ja, ohjeet voi olla pelkästään englanniksi useimmiten onkin. Paljon komponentteja, paljon mekaniikkoja ja nämä on myös aika kalliita kaupassa, eli näitä, näitä kannattaa hommata tuonne tonne, tonne tota, kirjastoihin, niin ihmiset saa pääsee testaamaan näitä. Esimerkkinä Terraforming Mars, peli, joka myös on julkaistu suomeksi vasta. Tässä pelissä on tarkoitus tehdä Marsista ihmiskunnalle asuttava. Kaikki pelaa erilaista korporaatiota, joilla on kaikilla erilainen agenda. Ja tässä on monta erilaista strategiaa. Sitten, no tämä on, vaikka tämä näyttää tällaiselle upealle öljyvarimaalaukselle, niin tämä on itse asiassa Skytin, Skyth nimisen pelin taidetta. Nämä taulut tähän on maalannut tällainen maalari kuin Jakub Rosalski. Ja tässä skaitissa toimitaan vaihtoehtoessa vaihtoehtoisessa 20-luvulla, jossa on höyrykoneilla toimivia mekkejä. Ja, ja tota, siellä toimitaan tuossa kartassa, kaikilla on oma maa, ja maalla voi olla erilainen strategia, erilaisia strategioita, jotkut on tosi sotaisia, voi, voi pelata tosi sotaisesti ja hyökkäillä muiden kimppuun, mutta se syö aika paljon resursseja. Voi taas olla myös kauppiasvaltio, joka yrittää saada enemmänkin semmoisen kauppaherruuden, tai voi olla, että se yrität saada olla rauhassa ja maanviljellä ja saada niin kuin vaurautta, niin sitä kautta voittaa. Kaikesta tulee voittopisteitä. Skyissa on myös tosi kiinnostava tällainen tapahtumakorttimekaniikka. Esimerkiksi tuollainen tapahtumakortti, jos nostetaan, niin siinä pelaaja saa päättää, että mitä se tekee tuossa tilanteessa, kun se tulee tuollaisella sotakarhulla ja näkee mummon, joka paimentaa hanhia. Et haluaako se esimerkiksi syödä ne hanhet, jolloin se saa, että ostaa ne, ne tuolta, eikö tältä tytöltä, niin haluaako se ostaa tältä tytöltä nämä hanhet syötäväksi tuolle karhulle, jolloin se saa neljä ruokatoukenia, mutta menettää kaksi ruokaa, vai haluaako se esimerkiksi saada, saada tota, suosiota, jolloin tehdäänkin ihan jotakin muuta? Eklipsistä jo puhuttiinkin, tämä oli siis tämä Tahkokallion peli. Tässä toimitaan avaruussektoreilla ja vähän samalla lailla kuin tuossa Skyissa. Arkham Horror ja Eldritch Horror sijoittuu H.P. Lovecraftin maailmoihin. Ja tuota, suuret muinaiset ja K tulhu tulee ja 20-luku on. Ja, ö, hyvin tunnelmallisia pelejä, joissa on hyvin vahva kirjallinen aspekti. Itse pidän näistä tosi paljon. Elri Horror on uudempi näistä peleistä ja siinä on pikkuisen virtaviivaisempi pelimekaniikka, mutta myös Arkham Horror on mun lempareita Ja niin kuin näette, näihin on tosi paljon lisäosia molempiin. Sherlock Holmes Consulting Detective oli peli, jota mä itse asiassa pelasin viimeksi. Tässä ratkotaan Sherlock Holmes-tyyppisesti rikoksia. Ja tota, tää on, pitää sisällään valtavan suuren Lontoon kartan, missä on, on kymmeniä lokaatioita, mihin kaikki voi mennä Lontoon, tuollaisen ikään kuin puhelinluettelon, ja jokaista keisiä varten on myös oma tuollainen pieni lehti, ja jokainen keissi on oma kirjansa, ja siinä koitetaan siis saada ratkottua erilaisia rikoksia. Ja sitten on Gloomhaven, joka on enemmänkin tällainen kampanjapeli ja pitkä. Jos järkäätte Gloomhavenin ympärille toimintaa, niin mä ehdotan, että teette Gloomhaven-kerhon, jossa on mahdollista hypätä kesken mukaan, jos ymmärtää Gloomhavenin säännöt. Ja minuutti jäi aikaa. no niin, mun, tämä mun katsaus lautapeleihin olisi tässä. Mielellään ottaisin tässä nyt kysymyksiä.